Vähän alkuun, niin kerron itsestäni nopeasti. Eli tosiaankin nimi on Suonpään Aku ja tuon tällaista yrityksestä kuin Sentero. Ja 2011 vuodesta lähtien on kyseisessä firmassa ollut. Teen ihan puhtaasti sovelluspaketointia, sitten siihen liittyen sovellusjakelua ja sitten paketointia koulutan erilaisissa muodoissa, julkisia kursseja ja sitten asiakaskohtaisia räätälöityjäkin ratkaisuja. Ja tosiaan asustelen Kuopiossa, elikkä. Jes, ei itsestäni sen enempää, mutta nyt lopultakin päästään aloittamaan. Näin. Joo, elikkä aiheena tosiaan on sovellusvirtualisointi, mutta tähän alkuun on nyt mun mielestä ihan hyvä käydä läpi, että mitä kaikkia erilaisia virtualisointitekniikoita on. Ja tämän kalvon kautta mä toivon, että me päästään sitten siihen, että jokainen on vähän löytää sen, että mitä se sovellusvirtualisointi on. Eli lähdetään purkamaan näitä eri juttuja täältä. Eli ensimmäisenä tuossa on ehkä kaikkein tunnetuin virtualisointitapa, mitä tällä hetkellä käytetään, eli toi käyttöjärjestelmä virtualisointi. Ja varsinkin käytetty teknologia, mikä on aika arkipäiväistä jo nykyään. Ideana on siis se, että me voidaan ajaa esimerkiksi samassa raudassa useita käyttöjärjestelmiä. Ja teknologioita, joilla tätä voidaan toteuttaa, niin on Hyper-V, VMware, Xen Server. Sitten esimerkiksi tämmöinen ihan työasemapuolella käytettävä ilmainen tuote kuin VirtualBox on yksi, jolla tätä voi toteuttaa. Eli käyttöjärjestelmien virtualisointi on oma juttunsa. Sitten toinen tämmöinen virtualisointitekniikka on työpöytävirtualisointi. Välillä sitä puhutaan myös esitysvirtualisointina. Eli tämä käytännössä tarkoittaa nyt tämmöistä vanhan liiton terminal-serveriä, joka siis on nykypäivänä kulkee nimellä RDS, eli Remote Desktop Services, ja siinä on myös tämä Remote App-ominaisuus. Ja toinen tällainen tuote, joka tekee tätä, on Xen App. Eli mitä tämä käytännössä on, niin teillä on palvelin, jossa te suoritatte yhtä aikaa, usea käyttäjä pystyy käyttämään sitä palvelinta yhtä aikaa, käyttämään sen kyseisen palvelimen resursseja etänä. Ja tietenkin varsinkin Xen App mahdollistaa sen, että niitä sovelluksia voidaan suorittaa käyttäjän päätelaitteella sillä tavalla, että käyttäjä ei ymmärrä, että ne on jossain keskitetyllä palvelimella. Yes. Sitten kolmas tämmöinen virtualisointitekniikka on käyttäjävirtualisointi. Ja tämän idea on se, että me irrotetaan käyttäjän asetukset käyttöjärjestelmästä. Eli Windows-maailmassahan jokaisella käyttäjällä on tällainen profiili, ja käyttäjävirtualisointi pyrkii siihen, että se käyttäjän profiili ei olekaan siinä yhdessä työasemassa, vaan sitä voidaan liikutella tarpeen mukaan paikasta toiseen. Eli ajatellaan ympäristöä, jossa on esimerkiksi kaikilla oma työkone, mutta sitten sen lisäksi heillä on vaikka VDI tai sitten oma Xen-appipalvelin, niin näiden asetuksien siirtäminen sitten työasemalta sinne Xen-appiin ja, tai mahdollisesti toiselle työasemalle. Yes. Sitten päivän aihe on tosiaan toi sovellusvirtualisointi. Ja sovellusvirtualisointi on kiteytettynä pelkän sovelluksen virtualisointia, joka tapahtuu käyttöjärjestelmän päällä. Ja me käydään toi vähän tarkemmin läpi, että mitä se tarkoittaa, mutta järjestelmää, ei työpöytää, ei käyttäjän asetuksia, vaan ainoastaan yksittäinen Windows-sovellus Windows-käyttöjärjestelmässä. Yes. Sitten mä laitan tuohon viimeiseksi ton sanan VDI-kysymysmerkillä. Niin tämähän on tämmöinen hyvin paljon puhuttu teknologia, eli puhutaan virtuaalityöasemista ja miten tämä ratkaisee kaiken, niin se nyt varsinaisesti ei ole mikään yksittäinen tekniikka, vaan voidaan ajatella ennemminkin, että VDI on näiden
neljän aikaisemman tai neljän mainitsemani tekniikan yhteinen summa sitten. Eli me voidaan virtualisoida työasema käyttöjärjestelmän virtualisointituotteella, sitten esittää se käyttäjälle työpöytä virtualisointi teknologialla ja helpottaa käyttäjäasutusten liikuttelua virtualisoinnilla ja sovellusvirtualisoinnilla myös helpottaa tätä toimintaa. Eli VDI on tuommoinen iso kokonaisuus ja nämä muut virtualisointitekniikat on tämmöisiä yksittäisiä ratkaisuja erilaisiin tekniikoihin. Jeps. Sitten mennään itse sovellusvirtualisointiin ja puhutaan ensimmäisenä sen hyödyistä. Ja sitten vähän, että mihin sillä pyritään. Eli yksi tällainen tärkeä asia sovellusvirtualisoinnissa on se, että se mahdollistaa tämmöisen vakioidun sovellusten elinkaarehallinnan. Ja tällä mä tarkoitan sitä, että kun me virtualisoidaan sovellus, niin sen jälkeen meillä on yksi tapa asentaa sitä. Meillä on yksi tapa päivittää sitä ja meillä on yksi tapa poistaa sitä. Eli ei ole mitään yksittäisten sovellusten kohdalla jotain omia kikkakolmosia, vaan jokainen sovellus asennetaan, päivitetään ja poistetaan samalla tekniikalla. Okei, tämä ei ole mitenkään sovellusvirtualisoinnin niin kuin oma ominaisuus. Ihan perinteiselläkin paketoinnilla voidaan tämä toteuttaa, mutta halusin nyt vain nostaa tässä sen, että myös sovellusvirtualisointi mahdollistaa tämän. Sitten tämmöisiä enemmän tämän sovellusvirtualisointiteknologian omia ominaisuuksia, niin tämä sovelluksen vaikutuksen minimointi käyttöjärjestelmään. Eli tuossa tullaan, kun katsotaan, että miten se virtuaalisovellus toimii, niin siinä tullaan näkemään sitten se, että se virtuaalisoitu sovellus on eristetty käyttöjärjestelmästä. Ja yksi juttu, mikä tällä saavutetaan, on se, että virtuaalisoidut sovellukset ei tee mitään jälkiä sinne alla olevaan käyttöjärjestelmään, jolloin voidaan ajatella, että virtuaalisoitu sovellus vähentää sitä alustan niin sanottua sekoittamista, kun sovelluksia asennetaan koneeseen. Sitten yksi juttu on, että toi sovelluspaketointia saadaan yksinkertaistettua, mutta pitää ottaa huomioon, että sovellusvirtualisointi ei ole paketoinnin kannalta mikään tämmöinen oikotie onneen, vaan se vaatii kuitenkin sitten taas omat jipponsa ja siinä on omat ongelmansa sitten taas verrattuna perinteiseen paketointiin. Ja jakelun yksinkertaistaminen on myös yksi tämmöinen sovellusvirtualisoinnin hyöty. Eli me voidaan vähän helpommin tiputtaa sovelluksia ja varsinkin VDI:ssä ja sitten RDS Citrix-ympäristöissä, niin sinne me voidaan viedä sovelluksia paljon helpommin verrattuna perinteisten sovellusten asennukseen. Yes. Ja sitten yksi tämmöinen ehkä tärkein asia on näistä sovellusvirtualisoinnin tavoitteissa on se, että silloin kun tätä tehdään oikein, niin loppukäyttäjä ei edes ymmärrä käyttämänsä virtualisoitua sovellusta. Ja yhteenvetona sovellusvirtualisoinnin hyödyt on pääasiassa tällaisia hallinnollisia, teknisiä helpotuksia. Eli loppukäyttäjä ei välttämättä ole mitenkään hyvin riemusta, kun sovellus on virtualisoitu. Tai tietenkin pyritään siihen, että hän ei edes tiedä sitä. Eli nämä on enemmän ylläpidollisia hyötyjä. Sitten vähän näistä sovellusvirtualisoinnin ongelmista. Eli tuossa just sanoin viimeisenä, että pyritään siihen, että loppukäyttäjä ei huomaa sitä, että käyttää virtualisoitua sovellusta. No, kun ne sovellukset on sitten pyritään eristämään muista sovelluksista tällä virtualisoinnilla, niin luonnollisesti sitten tulee erilaisia asioita eteen, jossa loppukäyttäjä saattaa huomata, että tämä sovellus on virtualisoitu ja se saattaa aiheuttaa jotain ongelmia. Eli tietyissä tilanteissa se on ongelmallista. Sitten tosiaan vähän samaa asiaa, eli kun se sovellus pyritään eristämään, niin keskustelu muiden sovellusten kanssa ja sitten käyttöjärjestelmän kanssa on tietyissä tilanteissa ongelmallista. Ja tämä tarkoittaa aika lailla sitä, että
esimerkiksi teillä on joku sovellus, joka integroituu moneen muuhun sovellukseen, niin sen virtualisointi on hyvin haasteellista, ja se voi tuoda turhaa jumppaa verrattuna perinteiseen sovellusjakeluun. Sitten tässä teknologiassa on ihan rajoituksia, eli hyvin tämmöinen yleinen rajoitus on se, että esimerkiksi laiteajureita ei pysty sinne virtuaaliseen pakettiin laittamaan. Ja sitten esimerkiksi taustapalvelut on sellaisia. Nämä rajoitukset on hyvin teknologiakohtaisia, eli näitähän on eri tuotteita olemassa, joilla sovellusvirtualisointia toteutetaan, ja jokaisessa tuotteessa on ne omat ongelmansa ja rajoituksensa, mutta nuo laiteajurit ja taustapalvelut on se yleisin asia, mitä niissä ei saada toimimaan. Sitten ehkä sellainen myös hyvin ongelmallinen asia on se, että sovellustoimittajat ei harvemmin tukee mitään sovellusvirtualisointia. Eli kun te virtualisoitte sen sovelluksen, niin, ja sen sovelluksen kanssa tulee jotain ongelmia, niin te ette välttämättä sitä sovellustoimittajalta saa mitään suoraa tukea, että kun ilmoitatte, että minulla on AV-paketti tästä sovelluksesta, niin miksei tämä toimi, niin siinä sovellustoimittajan eka pyyntö saattaa olla se, että asentakaa se sillä tavalla, kun olemme toimittaneet paketin. Mutta tämä on taas sitten sarjassa asioita, joka pitää selvitellä ennen kuin lähdetään tekemään sovellusvirtualisointia. Yes. Tuossa tosiaan vähän mainitsinkin, että jokaisella tuotteella on omat tämmöiset juttunsa, niin käsitelläänpä nyt sitten tässä vaiheessa vähän, että mitä tällaisia sovellusvirtualisointituotteita on. Eli mä oon tuohon nyt listannut 4 tällaista suurinta tämän hetken tuotetta, josta suosituin ylivoimaisesti on tällä hetkellä toi Microsoftin AV. Ja se on näistä suurista tai suosituimmista tuotteista tällä hetkellä kaikkein vanhinkin, eli sitä on kehitetty jo suurin piirtein 15 vuotta, eli siinä on pitkä historia takana. Ja tosiaan eniten käytetty näistä teknologioista. Sitten muita tämmöisiä mainittavia on Symantec Workspace Virtualization, joka on esimerkiksi Alteryxin kanssa toimitettava tuote yleensä. Sitten on VMware TINAPPI, se on myös hyvin suosittu. Ja tämmöisenä ehkä uusimpana tulokkaana on toi ZenWorks Application Virtualization, joka on myös hyvin mielenkiintoinen tuote, eli Novellin tuote. Näiden tuotteiden hankinnasta, niin en nyt lähde mitään hintoja tai mitään muita tähän listaamaan, mutta kaikissa hinnoittelu menee client-määrän mukaan. Eli jokainen päätelaite, jossa virtuaalisia sovelluksia käytetään, niin tarvitsee tuommoisen jonkinlaisen client-ohjelmiston riippuen tuotteesta, niin hinnoittelu menee sen mukaan. Ja mitä tässä hankinnassa kannattaa huomioida, niin hyvin usein näitä tuotteita pultataan sitten johonkin muihin tuotteisiin mukaan. Eli esimerkiksi jos teillä on Alteryxin lisenssit, niin kannattaa tarkistaa, että siihen Alteryxiin saattaakin kuulua toi Symantec Workspace Virtualisation lisenssit myös. Että niitä myydään siinä sellainen bonuksena päälle suurin piirtein. Tai sitten esimerkiksi jos teillä on RDS-kalleja, niin RDS-kall sisältää tällä hetkellä oikeuden käyttää AV:ta teidän Remote Desktop Services -palvelimilla. Eli ennen kuin lähtee ostokselle, niin kannattaa katsoa, mitä itseltään löytyy. Yes. Vähän nopeasti, että mitä me tarvitaan sitten näiden virtuaalisovellusten jakeluun. Niin, virtuaalisovellusten jakelu ei ole mitenkään ihmeellistä verrattuna perinteisiin sovelluksiin. Eli näitä virtuaalisoituja sovelluksia voidaan asentaa yksittäisille koneille manuaalisesti. Eli teillä ei tarvitse olla mitään hirveätä sovellusvirtualisointipalvelininfraa näiden jakeluun. Ja sitten mikä tahansa tämmöinen nykyaikainen jakelujärjestelmä, jolla voidaan asentaa skriptillä tai MSI-paketteja tai näin eteenpäin, niin niillä pystyy myös sitten jakelemaan virtualisoituja sovelluksia.
Ja sitten jos teillä on esimerkiksi on SCCM, niin se nyt luonnollisesti sitten osaa hyödyntää esimerkiksi appeita huomattavasti tehokkaammin kuin jotain näitä muita kilpailevia tuotteita. Eli jokainen näistä firmoista on rakentanut siihen omaan jakelujärjestelmäänsä syvällisen integraation sen oman sovellusvirtualisointituotteensa kanssa, mikä näkyy sitten esimerkiksi sen kyseisen teknologian raportointiominaisuuksissa ja näin eteenpäin. Ja mikään ei siis estä esimerkiksi AppV-pakettien jakelua Alteryxella, se vaan vaatii vähän enemmän käsityötä verrattuna siihen, miten se voidaan tehdä SCCM ja toisinpäin. Ja jokaisella näistä tuotteista, niin niillä on myös, tulee siihen lisenssiin sisältyy oma tämmöinen jakelujärjestelmä, jotka on sitten sellaisia, että ne on tarkoitettu pelkästään niiden kyseisen teknologian pakettien jakeluun. Eli esimerkiksi Microsoftin AppV:ssä niin tulee mukana tämmöinen management server, jolla te voitte jaella virtualisoituja sovelluksia. Ja nämä virtualisoidut, tai ja tosiaan sillä pystyy jakelemaan vain niitä virtualisoituja sovelluksia, eikä mitään muut. Ja nämä serverit ei yleensä maksa mitään sen ylimääräistä, eli ne sisältyy siihen, kun te ostatte sen käyttöoikeuden niille päätelaitteille. Yes. Nyt päästään vähän katselemaan tarkemmin, että mitä kaikkea täällä on, tai miten se virtuaalisuus sovellus toimii. Eli tässä mä oon nyt tehnyt tämmöisen piirroksen siitä, että miten se päätelaitteessa siellä käyttöjärjestelmässä tarkalleen ottaen tarkoittaa, kun siellä suoritetaan virtuaalisoitua sovellusta. Eli tuossa on nyt pyritty kuvaamaan yksittäinen työasema. Tämähän nyt pätee käytännössä esimerkiksi VDI-työasemiin ja sitten vaikka Remote Desktop Serveriinkin ihan samalla lailla. Eli meillä on rauta, jonka päällä on käyttöjärjestelmä. Ja sitten siellä käyttöjärjestelmässä meillä on sovelluksia ja ajureita. Ja jos me halutaan ajaa siellä virtualisoituja sovelluksia, niin meillä pitää olla siellä sitten asennettuna tämmöinen esimerkiksi Microsoft AppVn tapauksessa tämmöinen AppV-client, jonka päällä sitten ne virtuaaliset sovellukset suoritetaan. Eli tämä on yksinkertaisimmillaan se, että miten tämä vaikuttaa siihen päätelaitteeseen. Eli meillä pitää olla siellä client-ohjelmisto, joka suorittaa niitä virtualisoituja sovelluksia. Ja se tosiaan toimii siinä itse käyttöjärjestelmässä, se virtuaalisuussovellus. Sitten lähdetään katsomaan vähän, että millä tavalla se virtuaalisoitu sovellus sitten toimii siellä käyttöjärjestelmässä. Niin tässä asiassa lähdetään liikkeelle siitä, että käsitellään ensin, että millä tavalla perinteiset sovellukset toimii käyttöjärjestelmässä. Eli tässä on nyt kuvattu, että nuo kolme pallukkaa tuossa alhaalla on vähän niin kuin käyttöjärjestelmä, jossa on rekisteritiedostoja ja palveluja. Sitten meillä on asennettu sinne sovelluksia. Tällä kertaa sovellus 1 ja 2. Ja nämä on siis asennettu niin kuin normaalit sovellukset asennetaan. Ja kuten tässä nyt näkyy, niin sovellus 1 ja 2 kirjoittaa rekisteriin, kirjoittaa tiedostoihin ja käyttää palveluja. Ja se mitä tässä tapahtuu, niin jokainen muutos mitä nämä sovellukset tekee, niin tapahtuu tuonne käyttöjärjestelmään. Eli jos sovellus 1 tekee rekisteriin jonkun muutoksen ja sovellus 2 muuttaa sitä samaa arvoa, niin se vaikuttaa kumpaankin sovellukseen. Yes. Tässä on sitten kuva, että miten se virtualisoitu sovellus toimii siellä käyttöjärjestelmässä ja millä tavalla se eroaa perinteisestä sovelluksesta. Eli virtualisoitujen sovellusten ympärillä on tällainen, puhutaan kuplasta. Ja siellä kuplan sisällä on sitten sen sovelluksen oma rekisteri, tiedostot ja palvelut. Ja kun tämä sovellus 1 esimerkiksi haluaa, niin se kirjoittaa todellisuudessa tuohon kuplan sisällä olevaan rekisteriin. Mutta jos sen pitää lukea jotakin rekisteriarvoa, mitä tuota kuplan sisältä ei löydy, niin se pystyy käymään lukemassa sen sieltä käyttöjärjestelmästä. Ja tällä tavalla me saavutetaan sellainen illuusio, että se virtuaalisoitu sovellus toimii siinä käyttöjärjestelmässä niin kuin se olisi siinä asennettuna, vaikka se
ei teekään sitten taas muutoksia siihen itse käyttöjärjestelmään. Ja sama logiikka toimii tiedostoissa. Eli jos virtuaaliympäristöstä löytyy joku tiedosto, niin sovellus käyttää sitä, mutta jos se ei löydä sitä sieltä virtuaaliympäristöstä, niin kyseinen tiedosto käydään lukemassa päätelaitteelta. Ja sitten riippuen hieman paketin toiminnasta, niin ne muutokset luodaan sinne virtuaaliympäristöön tai käyttöjärjestelmän puolelle. Tästä mä voisin näyttää ihan sellaisen simppelin käytännön demon, että millä tavalla se virtuaalisoitussovellus toimii. Yes. Saadaanko tuolta? Oi. Yes. Eli tässä mulla on nyt tämän työasema, johon on asennettu toi WinSCP-niminen sovellus. Ja se kyseinen sovellus on virtuaalisoitu. Eli täältä kun lähdetään katsomaan, niin se lähtee tuosta käyntiin. Ja näin. Ihan tämmöinen perus FTP-klientti, ei mitään ihmeellistä, sehän toimii siinä. Yes. Mutta lähdetään nyt tämän paketin avulla demoamaan sitä, että miten tämä eristäminen toimii. Ja sitä varten mulla itse asiassa on tässä tämmöinen pikkuinen työkalu, jolla mä pystyn tekemään semmoisia temppuja. Että esimerkiksi mä voin avata ton rec-editin, eli mennä käyttöjärjestelmän rekisteriin sieltä virtuaalikuplan sisältä. Ja tässä on nyt efektinä se, että kun me lähdetään täältä katsomaan, niin me nähdään se rekisteri sellaisessa muodossa, kun se virtuaalisoitu sovellus sen näkee. Ja kuten tästä nähdään, niin se näkee käyttöjärjestelmän rekisterin kokonaisuudessa. Lisäksi täällä on sitten tämmöinen avain, joka on sitten se virtuaalisoidun sovelluksen avain. Ja se näkyy täällä ihan hienosti. Eli tässä ei ole mitään ihmeellistä. Mutta sitten suljetaanpa tämä ja lähdetäänkin katsomaan täältä niin sanottua oikeata rekisteriä, eli sieltä virtuaaliympäristön ulkopuolelta. Ja tästä kun katsotaan, niin mennään tuonne samaan paikkaan, niin täällähän nyt ei näy sitä kyseistä avainta. Ja se johtuu siitä, että se avain on siellä virtuaaliympäristön sisällä. Demo taas vähän, että millä tavalla tämä toimii, niin tehdäänpä kokeilu mielessä tuohon tuommoinen avain vaikka, että testi 1. Ja lisätään tänne joku D-wordi, testi, ja annetaan sitä arvoksi vaikka noin 2. Ja nyt mennään katsomaan virtuaalisen ympäristön sisältä, että miltä tämä muutos näyttää. Niin tämä kyseinen testi 1 nyt näkyy tuolla. Ja tämä johtuu tosiaan siitä, että se virtuaalisuussovellus pystyy hyödyntämään sen alustan kaikkia ominaisuuksia. Nyt sitten demotaan se, että mitä tapahtuu, kun me muutetaan sieltä virtuaaliympäristöstä tätä D-wordia, joka me äsken luotiin tuonne koneelle oikeasti. Eli se virtuaalisoitussovellus haluaa nyt muuttaa tuon kyseisen arvon. Näin, ja se muutettiin 1, se pystyi tekemään se. Nyt sitten käydään katsomassa, mitä tapahtuu käyttöjärjestelmässä. Eli täällä se on edelleen 2. Eli virtuaalisoidun sovelluksen annetaan muuttaa asioita koneelta, mutta ne asiat ei tapahdu, miten sen nyt sanoit, ne ei tapahdu oikeasti tuolla käyttöjärjestelmässä. Eli tämä on se, mitä se eristäminen tarkoittaa. Ja tämä on tosiaan hyvä ja huono juttu. Ja pääsen täältä pois. Noin. Laitetaan tuohon pause. Ja palataan esitykseen. Näin. Niin. Tosiaankin, eli toinen se sovellusten eristäminen, joka on mun mielestä se sovellusvirtuaalisoinnin oleellisin ominaisuus ymmärtää, kun lähtee miettimään, että miten sitä
hommaa lähdetään viemään eteenpäin. Ja tosiaan hyvin yksinkertaisesti, jos tämän haluaa ajatella, niin se on tuossa kahdella rivillä toteutettu. Eli virtuaalinen sovellus näkee käyttöjärjestelmän ja natiivit sovellukset, mutta sitten taas käyttöjärjestelmät ja natiivit sovellukset eivät näe virtuaalisovellusta. Eli siinähän me äsken nähtiin, että kun se virtuaalinen sovellus muutti sitä yhtä rekisteriarvoa, niin käyttöjärjestelmä esimerkiksi ei ymmärtänyt sitä muutosta. Eli haasteet yleensä näissä virtuaalisissa sovelluksissa tulee siinä vaiheessa, kun esimerkiksi käyttöjärjestelmän pitäisi jollain tavalla reagoida sen virtuaalisovelluksen toimintoihin. No mitä tämä mahdollistaa? No tämä mahdollistaa sen, että me voidaan esimerkiksi jaella virtuaalisoituja sovelluksia päätelaitteille vähän huolettomammin. Eli me ei tarvitse jännittää sitä, että rikkoako se virtuaalisoitus sovellus jotenkin sitä päätelaitetta, koska ne kaikki muutokset jää sinne kuplaan. Sitten tämä mahdollistaa tämä eristäminen myös sen, että me voidaan ottaa samasta softasta useita versioita ja laittaa ne samalle päätelaitteelle. Ja sitten me voidaan tehdä myös niin, että me voidaan paketoida sama softaversio useampaan kertaan vähän erilaisilla konfiguraatioilla. Eli tämäkin on täysin mahdollista. Eli jos teillä on esimerkiksi joku softa, joka yhdellä rekisteriarvolla esimerkiksi yhdistetään eri tietokantoihin, niin sovellusvirtuaalisoinnilla te voitte asentaa samalle koneelle samasta sovelluksesta useamman versio ja noin eri konfiksilla. Ja sitten tosiaan käyttäjärjestelmä pysyy siistimpänä, kun ne sovellukset ei tee niitä muutoksia sinne koneelle ollenkaan. Oikeasti. Sitten, mitä haasteita tässä on? Niin tosiaan se, että sitten kun sovellusten pitää jutella keskenään, niin ollaankin ongelmissa, kun ei näe toisiaan. Tai käyttöjärjestelmä haluaisi käyttää sitä sovellusta jollain tavalla. Toki tähänkin on sitten erilaisia mahdollisuuksia ratkaista tuo ongelma. Eli virtuaalisoituja sovelluksia voidaan yleensä linkittää keskenään. Tai sitten voidaan esimerkiksi osittain se virtuaalisoitus sovellus niin sanotusti julkaista näkyviin. Mutta ne on hyvin teknologiakohtaisia ratkaisuja sitten. Sitten tietenkin, jos te jakelette teidän ympäristöön virtuaalisovelluksia ja esimerkiksi lähituki tai sitten muut asiantuntijat ei ole tietoisia tästä teknologiasta, niin nehän saattaa tehdä siellä turhaa trapolsuuttausta sitten pitkän aikaa, että no minkä takia tätä command promptista ei nyt saa auki, vaikka jotain java-exeä. Ja ihmettelee, että tossahan se on, mutta sitä ei näy täältä. Joka siis johtuu siitä esimerkiksi, että tehän ette pääse suoraan sinne kuplan sisälle. Yes. Sitten toinen tämmöinen teknologia, mitä käytetään virtuaalisoinnissa hyvin paljon on striimaus. Ja tämä on nyt sitten enemmän semmoinen tai tämä on enemmän jakeluun joustavuutta tuoma teknologia. Eli idea on se, että me voidaan viedä virtuaalisoitu sovellus koneelle, mutta me ei tarvitse viedä sitä sinne heti kokonaan, vaan se voidaan niin sanotusti julkaista käyttäjille näkyviin, ja vasta siinä vaiheessa, kun käyttäjä haluaa käyttää sitä, niin se viedään sinne päätelaitteelle. Ja tämä perustuu siihen, että kun sovellus virtuaalisoidaan, niin se pilkotaan paloihin. Ja tässä on nyt tämmöinen kuva, jolla mä oon yrittänyt kuvata virtuaalisoitua sovellusta ja mitä se käytännössä tarkoittaa. Eli sovellus on pilkottu tämmöisiin paloihin ja se sovellus pystyy toimimaan päätelaitteella, vaikkei ne kaikki palat olekaan siellä päätelaitteella. Eli perinteinen sovellus esimerkiksi pitää asentaa aina kokonaan, mutta virtuaalisoitusta sovelluksesta riittää, että sinne vaan viedään tietyt osat. Ja tuossa nyt toi ylimmäinen rivi kuvaa sitä, että siinä kun me viedään se sovellus esille sinne käyttäjälle, niin sinne päätelaitteelle viedään vaan niin se karkeasti sanottuna sen virtuaalisoidun sovelluksen pikakuvake. Ja sitten tietenkin teknologiakohtaiset tämmöiset tiedot, että se klientti siellä päätelaitteella ymmärtää, että tällainen sovellus on. Ja sitten kun käyttäjä esimerkiksi klikkaa sitä sovellusta, niin sitten vasta tuodaan toi seuraava sininen osio koneelle, joka siis sisältää sovelluksen exen, pakolliset DLL:t, initiedostot, mitä ikinä tarvitaan sen sovelluksen käyttämiseen. Ja sitten kun koneelle on tuotu nämä kaksi ensimmäistä osaa, niin sitä sovellusta voidaan käyttää.
Ja sittenhän sovelluksissa on hyvin paljon yleensä tämmöisiä turhia, mitä kukaan ei käytä, eli jotain ohjetta ja tällaista PDF-tiedostoa. Niin niitähän ei sitten välttämättä ikinä tarvita siellä päätelaitteella. Eli me voidaan viedä sovelluksia päätelaitteelle sillä tavalla, että me ei viedä sinne sellaisia asioita, mitä ei ikinä edes tule käyttämään. Yes. Miltä tämä sitten, niin kuin, toi oli äskeinen kuva, oli siis pakettinäkökulmasta, ja tämä on sitten, sanotaanko, vähän niin kuin infranäkökulmasta, että mitä se tarkoittaa. Eli meillä on se virtuaalinen paketti, niin on jossain keskitetyssä levyjaossa, niin kuin sovellusjakelussa se aina on. Eli Content Store tässä nyt kuvaa esimerkiksi sitä SCCM:ssä esimerkiksi DP:tä tai näin eteenpäin. Ja tosiaan striimauksessa, niin siinä vaiheessa kun sovellusta lähdetään käyttämään, niin tuossa toi ylempi työasema ykkönen niin kuvaa sitä oletustapaa toimia. Eli siinä sovellus tuodaan tuolta storesta paikalliseen storeen, jonka jälkeen sitä sovellusta voidaan käyttää. Toinen tapa käyttää striimausta on sitten tämmönen vähän uudempi teknologia, eli esimerkiksi Upwayssa puhutaan Shared Content Storesta. Niin sen idea on se, että toi työasema kakkonen, niin se käy lukemassa suoraan tuolta Content Storesta. Eli se ei siirrä paikallista kopiota ollenkaan. Ja tämän hyöty tulee siinä, että jos teillä on esimerkiksi 100 virtuaalityöasemaa, ja ajattelette, että jakelette jokaiseen kikasen kokoisen softan, niin tuolla tavalla teidän ei tarvitse kopioida niitä jokaiseen VDI-koneeseen, vaan te pystytte käyttämään sitä keskitettyä jakoa sen sovelluksen suorittamiseen. Mutta toi tietenkin sitten taas vaatii aivan eri tavalla yhteyden sinne storeen, eli se ei ihan minkään ADSL:n ylitse toimi. Mut joo, striimauksen edut. Me voidaan julkaista sovelluksia hyvin nopeasti, koska siihen riittää se, että viedään vaan se pikakuvake työpöydälle tai näin eteenpäin. Sitten päätelaitteelle ei tosiaan viedä turhaa dataa, vaan kun se sovellus julkaistaan, niin riippuen vähän miten te olette sen konfiguroinut, niin sinne tuodaan vaan ne tiedostot, mitä te oikeasti tarvitsette. Ja sitten on mahdollista käyttää tämmöisiä esimerkiksi Shared Content Store -nimistä tekniikkaa, jolla pystytään esimerkiksi VDI:ssä sitten säästämään ihan mukavasti levytilaa. Haittoja. No, sitten tietenkin ongelmassa muodostuu se, että jollei sinne keskitettyyn jakoon pääse sillä hetkellä, kun sitä sovellusta halutaan käynnistää, niin ollaan ongelmissa. Tai jos on vähän hidas yhteys sinne, niin se voi olla käyttäjän kannalta aika inhottavaa, jos sen pitää odottaa joku 5 minuuttia, että joku yksittäinen sovellus käynnistyy. Ja sitten tietenkin jonkun sovellukset ei ihan tykkää tästä teknologiasta, että on myös törmätty siinä ongelmiin. Mutta tosiaan tätä striimausta ei ole sovellusvirtoissa pakko käyttää, tämä on mahdollista. Ja jakelujärjestelmällä tätä pystyy sitten hallinnoimaan. Yes. Sitten, mitä tämä virtuaalisoitu sovellus sitten on jakelunäkökulmasta? Niin karkeasti sanottuna se virtuaalisoitu sovellus on yksi tiedosto, joka sitten siirretään sinne päätelaitteelle, esimerkiksi striimaamalla tai sitten kopioimalla tai millä tahansa tavalla. Ja sitten siellä päätelaitteella on se klientti, joka aukaisee sen tiedosta. Eli se on vähän niin kuin verkkolevyltä aukaisisi Word-dokumentin, jos ihan karkeasti verrataan. Ja tosiaan siinä vaiheessa, kun se aukaistaan, niin se sovellus aukeaa sinne päätelaitteelle ja alkaa toimimaan ensimmäistä kertaa. Eli sovellus ei ennen sitä käynnistämistä edes ymmärrä olleensa sillä kyseisellä laitteella. Ja se tarkoittaa sitä, että ei tehdä minkäänlaista asennusta, vaan se avataan vaan se tiedosto sillä päätelaitteella. Eli se on ehkä isoin ero perinteiseen asennukseen. Ja katsotaan tässä vähän, että mitä esimerkiksi natiivisovelluksen asennuksessa sitten tehdään. Eli kun perinteisesti asennetaan päätelaitteeseen sovelluksia, niin sehän tarkoittaa käytännössä sitä, että sinne se esimerkiksi SCCM:llä laitetaan sovelluksen asennus käyntiin ja
perinteisen sovelluksen asennuksessa on monia eri vaiheita, eli ekana se sovellus saattaa tutkia, että onko tämä oikeanlainen käyttöjärjestelmä, voinko minä asentua tänne. Se mahdollisesti sammuttaa jotain ohjelmia, mitkä häiritsee asennusta. Tai sitten jonkun sovelluksen käynnissäolo estää sen koko sovelluksen asennuksen. Sitten kun ollaan käyty tämä prosessi läpi, niin sitten sinne viedään tiedostoja, rekisteriarvoa, muutetaan jopa sitä itse käyttöjärjestelmää jollain tavalla. Ja sitten riippuen tilanteesta, niin sen sovelluksen asennus saattaa vaatia lopuksi bootin, tai ehkä käyttäjän uloskirjautuminen riittää. Mitä se ongelmia tässä perinteisten sovellusten asennuksessa sitten on? No, sovellus voi rikkoa käyttöjärjestelmän tai sitten se rikkoo jonkun toisen sovelluksen. No, nykypäivänä sentään sovellukset tehdään kohtuullisen järkevästi, niin tämä on aika harvinaista, mutta ei mitenkään mahdotonta. Ja tosiaan sovelluksen asennus aina vaikuttaa jollain tavalla siihen aktiiviseen käyttäjään. Ja sitten jos halutaankin yhtäkkiä palata aikaisempaan versioon, niin se ei ole välttämättä niin yksinkertaista, eli uusi versio pitää poistaa ja sitten se vanha versio asentaa. Tai jos se muuttaa käyttöjärjestelmää jotenkin todella radikaalisti se sovellus, niin siihen palaaminen saattaa olla jopa mahdotonta. Sitten perinteisen sovelluksen poisto, niin siinä on myös se, että kun poisto aloitetaan, niin sovellus suljetaan ja koneelta otetaan tiedostot ja rekisteriarvot pois. Ja sitten mahdollisesti kone pitää bootata sen poiston jälkeen. Mitäs huonoa tässä sitten on? No, huono paketti saattaa poistaa koneelta liikaa. Eli se nyt vaikka hävittää printers-haararekisteristä, niin sen jälkeen häviää koneelta kaikki tulostimet. Ja tämä häiritsee luonnollisesti jälleen kerran käyttäjää. Eli kun se poisto alkaa, niin se kyseinen sovellus pitää sammuttaa. Miten sitten sovellusvirtualisointi tuo etuja tähän hommaan? Tosiaan, kun virtuaalisovellus asennetaan, niin jos siellä on esimerkiksi vanha versio käynnissä, niin sitä ei tarvitse sammuttaa, vaan se asennus tehdään siellä taustalla, ja sitten kun se vanha versio käyttäjä sammuttaa sen, niin sitten se päivitys tapahtuu vasta todellisuudessa. Ja sitten seuraavalla käynnistyksessä hänellä on käytössä se uudempi versio. Eli Appwessa esimerkiksi käytetään tämmöistä tekniikkaa kuin pending task. Eli kun tehdään asennus sillä aikaa, kun se virtuaalinen sovellus on käynnissä, niin sitten tehdään vain merkintä, että sitten kun pystyt, niin asennat tämä uusi versio. Ja poistossa on sitten taas myös sama homma. Eli poisto ei tapahdu, jos sovellus on käynnissä, mutta se jätetään sinne jonoon, että se poisto tapahtuu sitten, kun sovellus ei ole enää käynnissä. Sitten voidaan myös tehdä tämmöistä, puhutaan pakake branchingista, eli me voidaan tosiaan samasta sovelluksesta tehdä useita versioita ja asentaa niitä samalle koneelle. Eli tämähän on tämmöinen jakelussa tuo vähän uusia mahdollisuuksia. Ja tosiaan paketin asennus ja poisto ei vaadi missään tilanteessa boottia, koska sitä varsinaista asennusprosessia ei tehdä, vaan avataan vaan se virtualisoitu sovellus siellä päätelaitteella. Ja sitten kun tehdään sovelluspäivityksiä ja käytetään striimausteknologiaa, niin me pystytään tekemään niin, että sinne viedään vain muuttuneet tiedostot sinne päätelaitteelle. Yksi hyvä juttu on myös toi skriptit, eli virtualisoituihin sovelluksiin me voidaan laittaa skriptejä eri vaiheisiin. Ja esimerkiksi sellainen, että voidaan ajaa joku skripti aina, kun joku sovellus käynnistetään, niin on ihan mielenkiintoinen ominaisuus. Aku, tähän väliin sellainen, että kello on jo vartin yli, että joo, mä tässä yritän tiivistää nopeasti nuo viimeiset slaidit, niin ehditään käymään kyssäreitä läpi. Joo, mä tässä tavoittelinkin sitä. Jes, jatketaan. Yes. Eli sitten viimeiseen aiheeseen, eli tuohon, miten näitä virtuaalisoituja sovelluksia luodaan. Eli jokaisella teknologialla on oma työkalunsa, jolla niitä luodaan. Ja se sisältyy siihen, kun te hankitte sen ne
lisenssit, niin se sisältyy se työkalu siihen. Esimerkiksi Abwehr-teknologiassa sen työkalun nimi on sekvenseri. Ja kaikki, jotka on tehnyt perinteisiä MSI-paketteja nauhoittamalla, niin on hyvin pitkälti kotonaan näiden työkalujen kanssa. Eli nämä perustuu nauhoittamiseen. Eli virtualisoitava sovellus viedään tämmöiselle koneelle, jossa on se työkalu asennettuna, ja te suoritatte sen asennuksen päätelaitteella, ja päätelaitteella sitten kerätään muuttuneet tiedot, ja sen perusteella luodaan se virtualisoitu sovellus. Itse suosin näitä jokaisen tekniikan omia työkaluja. En ole varsinaisesti kolmannen osapuolen työkaluja pahimmin käyttänyt. Esimerkiksi Admin Studioahan on mahdollista saada näiden virtuaalipakettien muokkausominaisuuksia, mutta en ole vielä havainnut mitään semmoista konkreettista tarvetta maksulliseen ratkaisuun. Eli ihan pärjää niillä omilla niin sanotusti tuotteen ilmaisilla työkaluilla. Mitä tässä virtuaalipaketin luomisessa sitten on huomioitavaa tai tämmöisiä havaintoja, niin ihan helpoimmat sovellukset on todella nopeita paketoida. Eli paketointi on käytännössä se, että paketointikone käyntiin, työkalu käyntiin, suoritatte sovelluksen asennuksen, muutatte jotain asetuksia ja tallennatte. Ja se on siinä. Mutta se ei ole aina niin yksinkertaista. Eli just on eristämisen takia hyvin simppelitkin asiat voi mennä vaikeaksi. Ja sitten hyviä puolia, niin huonosti tehdyt paketit ei riko kohdeympäristöä. Eli jos te teette huonon MSI-paketin, niin se saattaa rikkoa teidän päätelaitteen. Mutta huonosti tehty Abwehr-paketti tai mikä tahansa virtuaalipaketti ei sitä päätelaitetta riko. Sitten tuossa on esimerkiksi Abwehr noi tekniset rajoitukset listattu. Eli kaikkea ei voi virtualisoida. Se on hyvin teknologiakohtaista, mitä ei pysty tekemään. Mutta tuossa on esimerkiksi se, mitä Abwehr ei tällä hetkellä pysty tekemään. Eli komplussat, laiteajurit, taustapalvelut, käyttöjärjestelmän osat, Internet Explorer, näin eteenpäin. Yes. Sitten hypätään tämän slaidin ylitte vaikka ajan säästämiseksi. Ja sitten voitaankin puhua tuosta seuraavasta webinaarista, jonka aihe on tosiaan toi UEV. Eli puhutaan käyttäjäkokemusvirtualisoinnista. Ja tuohonhan on myös useita eri tuotteita, millä tuota voi toteuttaa, mutta puhutaan tästä Microsoftin UEV-nimisestä tuotteesta, että mitä sillä voi tehdä ja miten se tarkalleen ottaen toimii. Ja mitä hyötyjä siitä, että voitaisiinko me päästä esimerkiksi noista roomaavista profiileista kokonaan eroon. Ja esimerkiksi sitten, miten tämä esimerkiksi helpottaa, kun käyttäjälle vaihdetaan uusi työasema, että saadaanko me esimerkiksi sen taustakuva automaattisesti tämän teknologian ansiosta hänelle käyttöön. Yes. Mutta se tosiaan tammikuussa. Ja nyt ollaan päästy maaliin. Ja ainoastaan 5 minuuttia myöhässä. Teemu, otat sä tästä? Joo, kiitoksia tähän asti. Käydään läpi eka nuo kysymykset, mitä tuli tuossa nyt sinne chatti-ikkunaan. Mä nyt vielä peistaan ja siihen nuo pari kysymystä. Sä voit itse katsoa ne siitä chatti-ikkunasta. Joo. Näetkö sieltä, eli siellä Villeltä ja Jussilta oli tullut kysymykset. Joo, eli eri Java-versioista on kysymys, niin joo, eli sovellusvirtualisoinnilla, niin toi on itse asiassa varmaan se juttu, mitä me ollaan tehty eniten meidän asiakkaille, eli ollaan justiinsa tehty näitä Javan eri versioista paketteja, ja sitten ollaan tehty myös semmoisia paketteja, jossa on se joku sovellus, joka käyttää sitä virtualisoitua
tai virtuaalipaketti, jossa on se joku sovellus, ja sitten sinne samaan pakettiin on asennettu myös se tietty Java-versio. Nämä on ihan toimivia ratkaisuja. Ja sitten ollaan tehty myös semmoisia paketteja, joissa selaimessa tai käynnistetään siellä virtuaaliympäristön sisällä selain ja käytetään siellä virtuaaliympäristössä tiettyä Java-versiota. Yes. Jussin kysymykseen, niin virtuaalisovelluksen muutokset on käyttäjäkohtaisia. Eli sehän on semmoinen, miten se nyt sanoisi, hyvä ja huono ongelma siinä, että, tai siis ominaisuus. Eli jos virtuaalisovelluksessa vaikka tekee muutoksen sovelluksen asennuskansiossa olevaan tiedostoon, niin se kyseinen muutos vaikuttaa ainoastaan siihen käyttäjään, joka tekee sen muutoksen. Itse olen törmännyt tosi usein siihen tilanteeseen sitten, että joku on käynyt korjaamassa jonkun ominaisuuden virtuaalisoituun sovellukseen ja sitten ihmetellään, että miksei se vaikuta koneen muihin käyttäjiin. Yes. Okei, laittakaa vaan lisää kysymyksiä nyt tulemaan se chat-ikkuna. Sitten meillä oli muutamia näitä ennakkokysymyksiä tullut, niin varmaankin Aku voisi niihin nopeasti käydä vastaukset läpi. Ja tässä sitten, kun rupeaa aika ja tilaisuus loppumaan, niin sen verran voitaisiin tässä niin kuin mainita, että mikä Senteron rooli tässä niin kuin virtuaalisointikuviossa on, niin me tehdään siis näitä sovellusvirtuaalisointia niin kuin ympäristöjä ja niin edelleen käyttöönottoja ihan, ja sittenhän näitä sovellusvirtuaalisointia niin kuin paketteja, siis sovelluspaketteja esimerkiksi Appvella asiakkaalle suoraan. Et se oikeastaan mitä me tehdään, mutta nyt Aku voisi vielä käydä sitten läpi tosiaan ennakkokysymyksiä. Joo, mä sain tämän Excelin auki, niin voidaan tätä lähteä. Että täällähän ensimmäisenä kysymyksenä on tosiaankin se, että kuinka saadaan Windows 3.1:ssä toimiva sovellus toimimaan Windows 10. Ja onko sovellusvirtuaalisointi ratkaisu siihen? Niin tähän nyt yksinkertainen vastaus on se, että ei ole. Eli siinä kun katseltiin sitä, että millä tavalla toi virtuaalisoitu sovellus käyttää sitä alustaa, niin sehän käy lukemassa sen koneen rekisteriä ja näin eteenpäin. Eli se on koko ajan täysin tietoinen, missä käyttöjärjestelmässä se toimii. Eli sovellusvirtuaalisoinnin avulla me ei voida huijata mitään vanhaa sovellusta, että olet Windows 7, vaikka tämä on oikeasti Windows 10. Yes. Joo, eikö sillä ollut muitakin kysymyksiä? Joo, mä tässä just kelaan. Sitten on kysymys, että Appvee-pakettien käyttö ja päivittäminen VDI:ssä. Joo, eli VDI, riippuen ihan, kunhan siellä on Windows-käyttöjärjestelmä, niin Appveeta voidaan siellä käyttää. Ja VDI-käytössä, niin se ei eroa perinteisestä työasemasta millään tavalla. Eli Appvee-näkökulmasta VDI ja perustyöasema on ihan yksi ja sama. Tietenkin, jos siinä alustana on toi serverikäyttis, niin sitten pitää olla toi erilainen Appvee-klientti, joka on siis tarkoitettu pelkästään noihin remote desktop-servisekäyttöön. Mutta muuta eroa siinä ei ole. Että periaatteessa Appvee-paketteja voidaan jaella samalla tavalla VDI-koneisiin ja perinteisiin työasemiin. Sitten ohjelmalisensseistä on kysymys. Ilmeisesti tässä kysyjällä on Adobe CC varsinkin mielessä. Mä en tiedä, juontaako tämä vähän historiaa siitä, eli Appvee-nelosessahan oli aikoinaan semmoinen toiminto, jos käytiin Appvee-nelosen omaa jakelujärjestelmää. Eli tällä hetkellä mennään viitosversiossa Appveessa, niin siellä oli sellainen toiminto, että se jakelujärjestelmä pystyi seuraamaan, että kuinka monta kappaletta sovellusta on sillä hetkellä auki. Ja sitten siihen pystyi määrittelemään rajoituksen, että saa olla yhtä aikaa käynnissä vaikka vain viisi sovellusta. Ja tällä tavalla vähän luotiin tämmöinen kelluva lisenssisysteemi sovelluksiin, jossa niitä ei ollut. Niin. Tämmöistä esimerkiksi ei enää ole, tuommoista hallintomahdollisuutta. Ja
Ja sovellus- tai ohjelmalisensseistä, niin lisenssit menee niin kuin normaaleissakin sovelluksissa, että te ette voi sovellusvirtualisoinnilla mitenkään huijata sitä asiaa. Eli mennään sen mukaan, kun on niitä lisenssejä ostettu. Mutta tosiaan itsekin aikoinaan aikaisemmassa työpaikassa niin tein sitä sillä Appven 4 serverillä, että ostettiin 5 lisenssiä ja jaettiin 100 koneeseen ja sitten seurattiin sieltä vain, että 5 softaa kerralla käynnissä. En tiedä, menikö ihan oikein, mutta niin sitä tehtiin. Yes. No noista Appven hyödyistä vähän käytiin jo tuossa läpitte. Tuossa oli aika lailla noin kysymykset täältä Excelistä. No niin. Jees, okei, hyvä juttu. Ja tosiaan Jouko tuolla selki, että mikä on enkka niin tähän mennessä meidän webinaareissa, niin tämähän on se ennätys, kun se on meidän ensimmäinen tämmöinen varsinainen julkinen webinaari. Ja siihen nähdään tämä mun mielestä sujuu ihan hyvin. Kiitoksia tosiaan kaikille osallistujille. Ja jatkossa on tarkoitus, että me kuukausittain aina tuo kuukauden 3. torstai sitten viettäisi webinaari jostakin mielenkiintoisesta ajankohtaisesta aiheesta. Ja seuratkaa meidän somekanavia, web-sivustoa niin edelleen, niin pysytte kärryillä, kun näitä webinaareja tulee. Ja tosiaan se UEV on sitten seuraavana aiheena tai vuorossa sitten tammikuussa 21. päivä, ja siihen löytyy sitten linkki tästä matskusta, eli mä laitan tämän matskun sitten linkin plus sitten sen videon tästä esityksestä, kun saan sen valmiiksi, niin ne laitan kaikki linkit tulemaan teille sitten perästä, niin pystytte sitten kirjaantumaan tai ilmoittautumaan myös sinne seuraavaan webinaariin. Eli ei mitään. Jos vielä tulee jotakin kysymyksiä, me hetki tässä langalla hengaillaan Akun kanssa, mutta muuten mä kiitän kaikkia osallistumista ja toivotan hyvää päivänjatkoa ja hyviä jouluja ja uusia vuosia. Kiitos paljon. No nyt pitäisi Jannella olla äänimahdollisuus. Joo, ihan semmoinen varmistus, että tämmöinen skenaario, että no, jos on Appway kyseessä, niin IE-tä siihen voisi siihen virtuaalipakettiin, mutta ajatellaan vaikka Chrome ja siihen Javaa kylkeen, paketoja nämä, mutta sitten olisi vielä tärkeää, kun sillä käytetään sillä kombinaatiolla selaimen kautta tiettyä sovellusta, että siinä Javaassa olisi tietyt asetukset, sillä olisi vaikka exception siteja määriteltynä ja mahdollisesti siellä olisi joku tietty sertti mukana ja sitten Chromeissakin pitää olla tietyt asetukset. Se toimii moitettomasti, niin nämä varmaan nämä asetuksetkin saa kaikki siihen pakettiin, että ne on niin kuin oletuksena siinä virtuaalipaketissa niin kuin kohillaan ne asetuksetkin, ettei ne tarvitse erikseen sitten lähteä säätämään. Joo, eli tosiaankin ne saa sinne pakettiin ihan laitettua ne asetukset valmiiksi. Ja tosiaan sekin on mahdollista sitten, että jos teillä on vaikka samalla koneella useita tämmöisiä eri Java-juttuja, niin niillä jokaisella Javalla voi olla omat asetuksensa. Joo, tätä just mietin, että kun noita on noita sovelluksia, joita selaimella käytetään, jotka käyttää Javaa, niin sitten kun tulee muutoksia, että ohjelmiston toimittaja ilmoittaa, että nyt pitää olla eri Java-versio tai selainversioita pitää päivittää ja asetuksia pitää muuttaa, niin sit voi muokata sitä nykyistä tai tehdä vaikka ihan uuden paketin siitä. Tuossa ammun vähän alas tätä,
kun heitit sen Chromeen sinne, niin Chromehan on vähän siinä mielessä ongelmallinen, että siinä taitaa olla tällä hetkellä oletuksena, niin Java ei enää toimi siinä. Että tämmöiset asiat kannattaa huomioida. No miten Firefoxi? No Firefoxi toimii ja sitten on jo siihen IE:hen tulossa, että sitähän ei tosiaan Appessa saa sinne pakettiin. Mutta siihen pakettiin voi tehdä niin, että siinä työasemassa suoritetaan, tai siinä virtuaaliympäristössä suoritetaan työaseman oikeasti asennettua IE:tä siellä kuplan sisällä. Okei, sehän kuulostaa fiksulta. Se ratkaisee paljon asioita sitten, mahdollisesti. Joo, ja osan IE:n asetuksista pystyy sitten laittamaan sinne virtuaaliympäristöön. Eli esimerkiksi leikitään sellainen, että se on vaikka laittaisit sen IE:n kotisivuksen tietyn palvelun, jota sä haluat käyttää sillä virtuaalisella Javalla, niin sä pystyt laittamaan sinne virtuaaliympäristön sisään sen kotisivuksi, mutta se ei vaikuta sun oikein IE:hen silloin, kun se on kuplan ulkopuolella, mutta ainoastaan silloin, kun sä suoritat siellä kuplassa, niin silloin se on tietty kotisivu. Joo, tuo auttaisi paljonkin, koska nyt kun tulee joku sovellustoimittajalta tulee, että IE on se, vaikka IE tässä tapauksessa on se selain, millä se toimii parhaiten, ja sitten tulee joku asetussetti, niin nythän me tehdään niitä ryhmäkäytännöillä niin kuin sovelluksille näitä asetussettejä, ja ongelma voi olla siinä sitten, kun niitä sovelluksia on paljon, niin kun sitä ei ole virtualisoitu mitenkään, niin, niin siellä tosi niin voi tulla niitä ristiriitoja sitten. Kyllä. Että nämä joku asetukset on ristiriidassa jonkun muun sovelluksen tai koko ympäristön kanssa. Kyllä. Niin, ne on niinku semmoisia nykyisiä haasteita, ja sitten tosiaan niin toki Chromeille ja Firefoxillekin löytyy näitä ryhmäkäytäntöjä, mutta ne on paljon rajallisempia, mitä tulee IE:lle. Niin siinä mielessäkin ajattelin, että se olisi älyttömän hyvä, jos siihen virtuaalipakettiin saisi niitä asetuksia mukaan, niin ne tavallaan me ei tarvitsisi miettiä niitä ryhmäkäytäntöjä sitten sovelluskohtaiseksi, vaan ne hoidettaisiin sen virtuaalipaketin sisällä. Joo. Toi on tosiaan sitten huomioitava, että ihan kaikkia niitä IE:n asetuksia ei saa sinne virtuaaliympäristöön sitten, että se on, sanotaanko, että katsotaan aina tapauskohtaisesti, että välillä on kohdannut ongelmia, tietyt asiat sinne ei mene ja osa menee, että se pitää aina tsekata sitten tietenkin. Mutta Javan asetukset saa kyllä ihan ongelmitta kaikki siihen virtuaaliympäristöön sitten. Joo, tästä tulee semmoinen mielikuva tästä virtuaalisuudesta, että tässä on potentiaalia vaikka mihin, mutta se varmaan sitten se käytäntö, että kun tässä on joitakin rajoitteita, niin tulee sitten, että pitää miettiä, että mistä aloittaa sen virtuaalisoinnin, niin varmaan semmoista, mitä te vaikka suosittelette, että tämmöistä kannattaa, että nämä on kaikki sitä riskittömintä lähteä tämmöisiä virtuaalisoimaan, ja sitten varmaan jossakin tulee se raja vastaan, että ei ihan kaikkia voi virtuaalisoida justiin näiden rajoitteiden takia. Että joo. Siis sehän niin kuin itse ainakin lähden siitä ajatuksesta liikkeelle, että työasemissa on semmoiset tietyt perussoftat, mitä ei virtuaalisoida niin kuin Office ja näin eteenpäin. Ja sitten aina kun tulee se, että joku sanoo, että minä tarvitsen Notepad++, ja sitten se niin kuin on semmoinen vähän niin kuin poikkeus siihen perussettiin, niin tämmöisiä lähdetään aina virtuaalisoimaan ja sitä kautta viemään sitä eteenpäin. Ja monestihan, kun me lähdetään tekemään esimerkiksi niin kuin appeja käyttöönottoja, niin meillä on olemassa tämmöinen sovelluskartoituspalvelu, jossa niin kuin sen kyseisen ympäristön niin kuin sovellusmassa käydään läpi, siis tai SCC, esimerkiksi raportti. Me tehdään sitten tiettyjen työkalujen avulla semmoinen kartoitus siihen, ja siinä kartoituksessa selviää aika hyvin se, että mitkä sovellukset jo niin kuin on virtualisoitavissa ja mitkä ei. Eli semmoiset niin kuin varmat pommit me saadaan ikään kuin siinä sovelluskartoitusvaiheessa monesti ja sitten pois sieltä. Mikä sitten vähentää sitä niin kuin turhaa työtä ja näin. Ja toki mihin se perustuu, niin esimerkiksi siihen, että siellä meidän tietokannassa ikään kuin on sitten jo niin kuin meiltä kertynyttä dataa, että me tiedetään, mitkä sovellukset voidaan virtualisoida ja niin edelleen. Joo, toi on, kun nykyään, kun on tämmöinen ympäristö meilläkin, missä näitä sovelluksia on niin kuin satoja, ja sitten sovellustoimittajat muuttaa koko ajan tätä tapaa, millä niitä päivitetään. Tähän tuli niinku mukaan PowerShellikin, millä päivitetään osia softia. Siinä on rakennettu niinku automatiikkaa. Niin nämä mulle niinku ekana tuli mieleen, että mitenhän se sovellustoimittaja siinä vaiheessa, että mä haluaisin virtaalisoida tämän, taipuuko tämä automaattipäivitys tähän. Niin se taitaa olla semmoisia, että mitä kannattaa viimeisenä miettiä tuommoisia.
tuommoisen sovelluksen virtualisointi, että päivitys on sovellustoimittaja automatisoinut PowerShellille, niin kuulostaa aika vinkeältä. Joo, mutta toikin on kyllä aina niin kuin hyvin niin kuin sovelluskohtainen juttu, että esimerkiksi semmoisia on tehnyt, että on sovellus, joka aina käynnistää sitä, joka katsomassa jonkun levyjaon. Ja jos siellä on uusia tiedostoja, niin se kopioi ne omaan kansioonsa. Joo. Niin tuommoista on, niin kuin, ollaan virtualisoitu ja se ei ole mikään ongelma. Mutta sitten tietenkin lähtee asentamaan jotain siinä, jotain sovellusta, niin sehän ei taas onnistu, koska sillä käyttäjällä, joka käyttää sitä sovellusta, niin sillä on riittävästi edes oikeuksia. Joo, siellä on tosiaan niin kuin semmoisia, että se automatiikka, joka on siihen rakennettu, niin se, jos sulla on se kone tietyssä AD-ryhmässä, niin se tuota, olettaa, että sulla on tietty sovellus ja silti se PowerShell-komento ajaa sinne koneelle, joka kyllä vielä sekin tarkastaa, että onko sulla se sovellus ja sitten se päivittää, tekee tarkistuksen, että onko sulla viimeisen versio sen sovelluksen komponenteista, jos ei ole, niin se PowerShell päivittää ne. Ja tähän ei varmaan suoraan oikein sovellu tuo virtualisointi. No se riippuu vähän, että mitä se päivittää sieltä. Aivan. Joo. Mutta niin kuin esimerkkinä, että näitä löytyy nykyään vaikka minkälaisia näitä ratkaisuja. Ja näissä... toi on, mua itseäni häiritsee hyvin paljon, että noi sovellustoimittajat näkee hirveästi vaivaa tuommoisiin ratkaisuihin, kun ne ei sitten taas ikinä ole mitenkään toimivia ratkaisuja niin kuin tuolla lukituissa ympäristöissä. Joo, me on vähän samaa mieltä, että nuo ei ole ehkä parhaita ratkaisuja, mutta se tuntuu, että sieltä tulee vaan, että tämmöinen on ainoa vaihtoehto, että tällä on elettävä. Niin. Joo, se on kyllä mielenkiintoinen. Että meiltäkin on nämä sovellustoimittajat muutaman kerran on pidetty sellaisia palavereja, missä ollaan sitten keskusteltu, että he halusivat meiltä vähän niin kuin sen parhaan ratkaisun tähän, että miten he voivat tota tehdä. Ja sitten kun me koittanut avata sitä, että jokainen ympäristö haluaa itse hallita, että miten se päivittyy. Niin se on jotenkin aina semmoinen kauhean vaikea keskustelu, että miksi se on näin. Joo, siinä on varmaan jokaisella osapuolella omat intressinsä, että miten se tulisi heille helpoimmaksi. Niin näin. Sitten siinä voi tulla äkkiä ristiriitoja. Näin. Kyllä. Mutta ei mulla oikeastaan muuta ollut tuota. Tuo on hyvä, että niitä asetuksia sinne saa, niin saataisiin tavallaan sillä, siitä näkökulmasta tavallaan tosiaan ryhmä käytännömmällä nyt kun massahallintaan pyritään, niin on sitten niitä asetuksia sinne laitettu. Joo. Sovelluskohtaisia asetuksia sinne koneille, mitä se sitten vaatii. Joo. Tässä esimällä itsessään, niin kyllähän sielläkin pystyykin ja osa tehdäänkin, mutta sitten jos niitä asetuksia pitää muuttaa, niin ne ryhmäkäytännöt on tuntuu olevan sitten aika vaivaton tapa. Aivan. Toteuttaa niitä muutoksia. Mutta kaikissa tekniikoissa on omat hyvät ja huonot puolensa sitten. On joo, että ryhmäkäytännöt on vähän, miten se nyt sanoisi? Mä yksi kollega kerran sitä sanoi, että se on vähän niin kuin ampuisi haulikolla metsään, että se menee sinne, mutta et sä tiedä, että onko se purru. Niin, joo, se on ihan totta. Sitten kun tulee vikatilanne, niin onneksi siihen sitä löytyy hyviä työkaluja, että voi vähän ihmetellä, että no, miksi se ei toimi, kun sen pitäisi toimia. Mutta niin kuin sanoin, se on kuitenkin siitä hyvä työkalu, että sillä voi tosiaan ampua haulikolla mettä, että 99% se yleensä toimii ja se on aika vaivaton. Joo. Ihan totta tuon, että sittenhän jos vikatilanteet on vikatilanne, niin pitää jotenkin selvittää, että miksi juuri tässä koneessa se ei toimi. Näin, että sitten kun tekee esimerkiksi sovellusjakelulla tai SCCM:llä jotenkin puukottelee, niin siitähän saa sitten saat aina raportin, että miten se on mennyt. Joo, ihan totta. Joo, ei me enää sovelluksia jaeta niin kuin ryhmäkäytännöllä, että ne on hoitaa jo SCCM, mutta monia asetuksia kyllä. Joo, ei siis, en mä sano, että se on väärä tapa toimia, mutta tässä oli vaan tämmönen ajatus herästä. Joo. Mutta joo, kiitos, ei mulla muuta. No jos, kiitos. Joo, kiitos vaan. Vielä toki, jos jollakin siellä herää jotakin kysymyksiä, niin saa niitä vielä esittää, että pikkuhetki tässä nyt vielä
vielä akun kanssa odotellaan.